on ihana arkiblogi ja tässä nähdään tavallisen suomalaisperheen tavallista arkea ja miten ihanaa se voi olla. Biojäte. Tinja tytöllä, joka on siis voimistelumestari. Tinja, sähän sanoit, että sä aiot nyt keskittyä niihin kisoihin. Ei, Tinja, tuuks sä? Mun pitää mennä lenkille. Ja uudestaan. Ja uudestaan. Ja uudestaan. Kaikki hyvin. Mä pidän susta huolta. En mä oon rakastunut. Sun äiti, se on tosi vahva persoona. Se oli Tinja! En mä tiedä. Mykynä soosu ja himetä akuiva. Jalate kyokini sgata ukaeru.